niin, nythän me ensin maistellaan sitten tämä meidän Sauvignon Blanc. Eli tämä on hyvin tyypillinen Marlboron alueen Sauvignon Blanc. Hyvin hedelmäinen, täynnä, oikein sellainen kunnollinen hedelmäpommi voisi sanoa. Eli heti joku sinne tunkee nenän sinne lasiin, niin ei voi erehtyä, etteikö kyseessä ole Marlboron alueen Sauvignon Blanc. Sillä on hyvin uniikki makuprofiili, tuoksu ja maku, eli se on aika helposti sen oppii tuntemaan, että mikä Sauvignon Blanc tulee Marlboron alueelta. Paljon ehkä herukkaisuutta tai jotkut voi löytää karviaista, mutta myös sitten menee sellaista trooppista hedelmää kohti aika usein, riippuu vähän vuosikerrasta. Tämä on meidän 23 vuosikerta ja tässä kyllä varmaan mennään enemmän sitä sellaista trooppista hedelmää kohden kuin esimerkiksi vaikka jotain yrttisyyttä ja ruohosuutta kohti. Sauvignon Blanc hyvin kevyt ja raikas valkoviini ja silläpä sopii sit erinomaisesti kaikkien raikkaiden ruokien, kevyitten raikkaiden ruokien seuraksi. Niin kuin just kaikki äyriäiset ja kala ja salaatit, vihannekset, mitä nyt vaan. Tai on se mitä hyvänsä, että se on sitä itseään, eikä esimerkiksi, että se on joku paistettu kala ja se ui jossain oikein kermasessa ja maustetussa kastikkeessa. Eli vaan, että se kala on kalaa itseään tai että se äyriäinen on äyriäistä itseään. Ja kaikelle sellaiselle aidolle ja raikkaalle ruoalle sopii erinomaisesti Sauvignon Blanc. Ja sitten tietenkin se match made in heaven, niin se on sitten se vuohenjuusto. Vuohenjuusto ja Sauvignon Blanc, tosi hyvä yhdistelmä.